Hello, hello kaikille. Se on Tuomo Jani tässä, moro. Tässä videossa avataan taas pakkoja. Meikä pelastus jonkun verran SPtä ja sitten tuolla jotain tavoite ja muutamat setit, että 16 pakettia on tuolla avattavana. Ja uusi eventti on tosiaan tullut meille tänne NRI eli Halloween. Ja tälleen nopeasti vilkaisuna, niin se on Teuvo Carsonista, Paraikosta, Jack Cassianista. Ulmarkkia, onks toi Nöbelsin 89, mitäs muuta tänne on tullut, niin näitä Halloween-kortteja. Sieltä pistää silmään Marnerin 86. Verenski olisi varmaan ihan jees pakistoo. Gibson ja Hellebykkiä maali, Stammerin 86, Patrick Kanein 86. Okei. Primetimeissa ei ole yhtään ketään. Tää on tää Team of the Week. Vasilevski, Tavares, Hetmani. Ihan jees, ihan jees. Sitten käydään nopeasti katsoa tota settipuolella, että mitä, minkälaisia chydemejä. Täällä on. Joo. 90. Okei, 90. 90, what? 89. Okei, mitä nää niinku. Laittakaa kommentteihin, mitä niinku nää sit meinaa. Onks tässäkin näissä samat chydemit, että 9 kultakolleteuvo. Okei. En tiedä. Pitää perehtyä noihin sit myöhemmin. Mutta joo, lähdetään nyt. Lopetetaan se paskajauhominen ja lähdetään avaa paketteja. Eli täällä on parit Prerium paketit. Sitten on SPtä pelasin Elite 2. On muuten ensimmäinen viimeinen kerta, kun meikä hakkaa noita bottipelejä. Ei pysty. Arvostus niille, ketkä niitä jaksaa grindaa, mutta sitten on näitä settihömmeleitä, bömmeleitä, mutta ei mitään. Lähdetään availee. Ja toivotaan noita uusia Halloween-kortteja, sun muita Team of the Weekkejä. Ensimmäinen, Predation. Frank Corrado, okei, 83. Ihan kovaa valuuttaa. Ihan kovaa valuuttaa. Sitten seuraavaa auki. Kyle Wood. Kenny Agostino. Setti kamaa. Sitten vuo auki. Mikke ja Brian Little. Okei. 2 plus 80 näköjään sieltä. Otan tosta toi peruspaketti alta pois. Ei mitään odotuksia tästä paketista, mut setti kamaa tosiaan. St. Louisin paitaa, Ariattia. Jo Fallo. Bernin paitaa, Katsin paitaa. 83. Grant Fur, tää oli meikän mielestä, joo, tai muistaakseni sitä lyhyt, ja niin olikin, en tiedä mitä mä sekoilin, mut joo, Grant Furri sieltä, uhuu, huikeaa. Sitten vaan seuraava hopeasetti auki. Näistäkin vois kyllä jotain kivaa napsua. Tämä oli hutikuti. Kutihuti paketti. Sitten vaan seuraavat. Nyt voisi antaa jonkun Halloween-kortin. Kama! Ei. Xavier Ouellet ja Tyler Lair. Lausuminen on mitä on. Älkää välittäkö siitä. Kurtis joku. Ja Vatas Sami. Sitten täällä on Prerium paketti auki. Nyt voisi jotain kivaa täältäkin. No Björkstrandi. De Pringatti. Adam Bukvist. Predatorsin paita. Ilveksen paita. Hyhyh. Losin paita. Kolppasen Villeä ja Tonni Kolikkoa. Kova valuutta. Sitten vaan seuraava. Fantenberg. Mannheimin paita. Nää paidat nyt kannattaa kyllä säästää ilmeisesti, kun siellä on. Pystyy niitä mestarikorttejakin väsäilemään. Martin Jones ja Dustin Jeffery. Bulldogin logo ja Valentin Chikov. Ei siis mitään ihmeellistä. Sitten seuraavaa vaan auki. Patrick Insirre.
Magic. Maskia. Aivan turhia. Kolppasen Ville again. Se on Pronger. No, huhhuh. Siinä on meille ykkössentteri. Troy Broweri. Ja siinä pääsee Chris Russellia. Sitten on parhaammat. Ilmeisesti yhden sain, joo. Tää tuli sit taklaustavoitteista. Joo, lähdetään vaan nää Prairium pelaajapaketit. Toivotaan nyt jotain ihan kuhtalaisia nostoja. Ritola, Davies, Bjugstad, Demko ja siinäkö oli 80-set. Enrootti, Ogara ja Söderberg. Semmoista. Semmoista seppää sieltä. Otetaan muodon vuoksi tai Untrade tuosta auki. Jospa tää antaisi jotain kivempaa eri Jelinaa. Martelia. Pionkin 80. Karje. Dillonia ja Hirose. Mitchell ja Peter Morasek. Joo, semmoista settiä sieltä. Noni, nyt kamaa. Annahan jotain kivaa nyt, please. Ryan Donato. Hubli taas. Justin Falk. Ja Volanin. Sherry. Anton Lundell. Kova. Tal McGinn. LeBlanc. Ja Scott Wedgwood. Oi voi. Surullista. Mutta ei vaivuta vielä toivoa. Yksi paketti kaiken muuttaa voi. Niihin se menee. Jeff Skinner. Skinnerin poikaa. Nietoa. McEvenia. Erik Ståhl. Bretton Hayden. Robi Russo. Tuppurais Jani. Kandanin Mike. Ja sitten nimi hirviö. Joo, just näin. Kyllä, kyllä. Sitten on nämä megapaketit. 4 kulta. Tai 4 plus 80 vähintään. Come on. Please. Minne sitä on paitaa? Pulokkia. Jet Jones. Ei riitä vielä. Chiarottia. Devan Dubnikia. Podarchukia. Dalpe. Katanachi. Tonni Koinsseja. Pelipaidan numero. Joo, sittiä. Partas Mikaa. Heinolan Ville. Jeff Petri. Nashvillen paitaa. Oi ei vähän huonolta näyttää. Noivirtti. Lukko. Jacobs. Bruins ja Justin Hall. Eipä jäänyt käteen mitään. No, toivotaan viimeinen. Nyt come on. Nyt joku kova nosto sieltä. Please. Pelastais aika kummasti. Maxim Lapierre. Jack Dotson. Nick Paul. Filin paita. Kono Kaaland. Ai, Korpparia. Killorn. Paitaa, Matrua, Austin Wagner, joo, Mittelstaari, vähin käy. Pelipaidan numero on Leafsin paitaa, tässäkö tää nyt sit oli? Ai saatana. Trevor Dalea ja... Ai, sieltä, no niin. Ai saatana. Kolmanneksi viimeinen kortti ja Mac Jeesus. Kyllä kelpaa, kyllä maistuu, kyllä maistuu. No niin. Sieltä tuli. Ai saakeli. Eipä jääty ihan tyhjin käsin tänäänkään. Oh, thank God. Kiitos. Kiitos, kiitos. Maistuu. Orlov ja Niklas Andersen. Mutta Jeesus. Jeesus pelastaa päivämme. Joo. Mutta eipä tässä kai sen kummempia. Meikä on vasta tosiaan tsemppärinkin. Tuli yksi, tai hävisin Miko Boonalle 5-1. Tsemppäristä on tulossa kans gameplaytä. Mä tässä varmaan heti perään kuvailen sen. Ja
Sitten tosiaan, jos jaksatte katsoa tämän tosiaan loppuun asti ja näin, niin meikä aloittaa tossa varmaan ensi viikolla, kun saan uuden kapulan ja sun muuta. Niin, aloittaa Vaagerin kautta niin kun katsoja, seuraajapelit. Niin laittakaa tonne kommenttikenttään, teen PSN, ja jos te olette mukana, että haluatte pelaa meikään vastaan, voidaan sitten sopia niin kun vaikka panoksista, niin kun esim. Jostain pienestä kolikkomäärästä tai jotain, voidaan sitten sopia teidän kanssa, mutta laittakaa tosiaan PSN:t ja että olette mukana nyt tonne kommenttikenttään, mutta kiitos, että jaksoitte katsoa ja tukea taas meikää, pistäkää ihmeessä tykkäys ja jos NRit kiinnostaa, niin laittakaa kanava tilaukseen, mutta palataan taas seuraavassa videossa, se olisi moro.